Neljä syytä, miksi Summerin pitäisi voittaa Venla-gaala. No eka syy on tietty se, että me ollaan niin hirveän hauskoja. Eka syy on se, että me tehdään niin laatukontsaa. Kolmas on se, että sinne meidän studioosa pissi patsas niin hyvin. Vikana se, että Miika ja Samuli kaipaisi vähän virkistystä niiden lukkiin ja ne lupas leikkaa kaljut, jos me voitetaan.